pidä perille, kun suuntaani etsin. Kun mä teen urbaanisesti näit musabisneksiä, miten mun kultani ehti sen duunarin pesti. Mitä jos ilmasto tai ilmat menee kummalliseksi, niin vastaus ahistuksi mune turhankin ressi. Hyppää bussi ja mä rullan niin freshisti. Kato, perinne on se, et perille päästään kas turvallisesti. Siksi tiiän, kenen mä otan matka kumppaniks messi. Taatusti daa bussi. Yli 50 vuotta puskenu hommi, joten mun luottamuksessa kuskit. Kun kokemus toteutuu myös palvelulaatius, niin mä saan hyvä kohtelu jo heti aamussi. Sanoit sit morjes tapa, ku oven avata heissan kun reissaa. Tää puhutaan kahta kieltä, kun ruotsi opettaa ja ilma paha mieltä. Aja vielä mun koko squadi taas daalilla maali ja takas sieltä. Ja kun me liikutaan, tää merkkaa eniten turvallisesti perille. Ja se on perinne ain silloin kun me liikutaan, se merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin daa. Tää on niiden taitavien ajajien haippaaminen. Kädet onnistuu tai kaikenlaisten aivan tavallisten, paikallisten, arjellisten askareiden, sankareiden vaivat oma matka taittamisen takaminen. Ei ole tilaa ongelmilla niin kuin kone vika, siksi huolto pelaa ja kalusto pysyy modernina. Linja auto aina tilava on, oli koulus tiimaan tai sit tilaus ajo vipahan. No ihan katto pilamato, ykkönen, vitonen tai sit seiska linja. Mä liikun fiksusti ai niin kuin käyttäis heijastinta. Ilman pahaa mieltä aja vielä mun koko squadi taas daalilla maali ja takas sieltä. Ja kun me liikutaan, tää merkkaa eniten turvallisesti perille. Ja se on perinne ain silloin kun me liikutaan, se merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin daal.